itse semmoista yhtiötä kuin tehosekoni. Joskus muinoin, kun me tehtiin ensimmäisiä keikkoja. Veljeni Tommi myi meille keikan Turkuun. Ja ympäri Suomea, mihin ikinä päästiin soittelemaan nuorisotiloille. Ja oltiin alaikäisiä, niin ei päästy ravintoloihin kauhean helpolla. Joskus sekin tosin onnistui. Vain soittamaan. Me soitettiin tätä seuraavaa kappaletta ja se meni näin.